Hei, mun nimi on Antti ja mä kerron seuraavassa, kuinka Scudo Pro-järjestelmän kautta syntyy usean hankkeen hanketietokanta. Järjestelmässä hankkeet ryhmitellään niin sanottuihin hankeryhmiin, jotka kukin asiakas perustaa tarpeen mukaan. Kullekin hankeryhmälle tehdään budjetti, joka jaetaan jaksoihin, jotka ovat tyypillisesti vuosijaksoja. Ja kukin hanke kohdistetaan hankeryhmään, jota kautta hankeryhmän niin sanottua vuosimäärärahaa syödään hankkeiden kautta ja aktiivisesti nähdään, paljonko on vielä kohdistamatonta osuutta. Hankerekisterinäkymien kautta nähdään kaikki järjestelmässä olevat hankkeet ja niitä voidaan suodatuksilla kaventaa pienemmiksi listoiksi. Reaaliaikaisesti kunkin hankkeen kustannustilanne. Yksittäisen hankkeen yhteenvetotiedot nähdään hankekorttinäkymässä. Ota yhteyttä ja kysy lisää.